rehellisesti sanottuna. Tätä mä en ihan odottanut 2 päivää sitten. On niinku ihan kevyt määrä tullut tota lunta tuossa päivän aikana. Mä kun viime videolla vielä mainitsin, että hyvissä ajoin vaihan talvirenkaat noihin myyntiautoihin alle. No ei tullut ihan kaikkiin vielä ehditty vaihtaa, mutta tää kyllä varmaan sulaa tuossa ensi viikolla, mä ainakin toivon näin. Sitten pitäisi pikkuhiljaa kotiin päin lähteä lasten kanssa viettää päivää. Työt taputeltu. Tää kyseinen 214 korimallin Toyota Crown meni kaupaksi. Asiakas tulee sitten huomenna noutamaan auton. On todella upea peli. Tästä vaihan kesävanteet alta pois ja sinne mennään sitten nää Crownin orkkisvanteet alle. Todella tyylikkäät nuoki nastarenkailla. Ja siinä on mieluinen paketti, 3,5-litrasella V6-osella. Omaa mieleen kyllä on ihan älyttömän siisti peli. Tänään lauantai päivä ja toi kyseinen Nissan Fuga meni kaupaksi, eli 3,5-litrasella V6-osella tuokin. Talvivanteet siihen laitoin eilen alle, että asiakas pääsi sitten koe ajamaan tänään. Pakoputki siitä pitää vielä fiksata kuntoon ja käyttää sitten katsastettavana. Siihen pitää saada tuore leima, sen jälkeen sitten luovuttelen asiakkaalle auton. Ensi viikon puolelle menee sen työstäminen, mutta joo, kamat tosta nippuu ja kotiin päin. Se olisi nyt uusi päivä, tänään sunnuntai ja tosiaan asiakas tulee tänään kohta puoli hakemaan tämän. Vaihoin nämä talvirenkaat tähän just talle ja siitä se lähtee sitten jatkamaan matkaa eteenpäin. Vielä vanteet vaan momenttiin tästä, niin sen verran sitä lunta on tuolla tullut. Tän kun saan tästä luovutettua, niin menen tuonne toiseen halliin. Aloitan siellä sitten seinän kittausta ja ehkä huomenna sitten pääsee hiomaan sitä. Ja sen jälkeen, kun pinta on siisti, pääsee vetämään maaliin ne seinä. Sitten pääseekin miettimään, että vetääkö sitä lattiaa sinne tummaksi ja miten alkaa hahmottua muuta sinne. Niin se nähdään sitten, kun alkaa edistymään niiltä osin siellä. Vielä en tiedä, että missä vaiheessa toimiston niin siirrän sinne. Ehkä tuossa 1. joulukuuta, kun alkaa virallisesti käytännössä vuokrasoppari siellä. Todennäköisesti tuun noin lisäkamerat asentamaan sinne tässä ennen sitä. Ja autoi siirtää sinne sitten pihalle pikkuhiljaa, niin saadaan se siirto silleen jouhevasti. Pystytään samalla sitten tätä automyyntiä pyörittämään siinä ohella. Toki voi tulla, että asiakas tulee tänne ja toiminta onkin siellä ja tämmöistä erehdystä, mutta tarpeeksi selkeät ohjeistukset sitten, missä mennään milloinkin. Onneksi tätä ei tarvii ihan joka päivä tehdä. Hän lähtee Crownin sitten jatkamaan eteenpäin. Tää suuntaa sitten Jyväskylän suunnille ja isot kiitos kaupoista ja onnettelut uudesta autosta. Sitten nokka kohti toista hallia. Välitysmyyntiauto kooli, niin maksetaan asiakkaalle suoraan toi maksu tästä pois alta, niin on sekin hoidettu. Käytännössä kun auto tuosta eteenpäin lähtee, niin yleensä kuittaan sitten saman tien asiakkaalle ton maksu. Viimeistään illalla, jos tästä on kiire lähteä saman tien pois, mutta nopealla aikataululla. Hoituu. Se on maksettu ja kone tosta mukaan ja suunta eteenpäin. Mennään taas sunnuntaipäivä näinkin. Tosin yritän olla reipas siellä toisella hallilla, niin ehtii perheen kanssa viettämään kanssa aikaa. The next day. Nyt on yksi työpäivä taas pulkassa, maanantaipäivä. Uusi viikko lähtenyt käyntiin. Tulin nyt illalla taas tänne uusiin tiloihin. Täällä on ihan hyvin saatu edistettyä. Näette, mulla on tää työpöytä nyt siirretty tänne seinäedustalle. Tänään Inka maalasi tota seinää ja nyt mä vedän toisen kerran sitten yli. Voidaan katsoa kohtapuoli. Mä teen tällä hetkellä ensimmäistä sopparia täällä uudessa paikassa, uuden työpöydän ääressä, vähän on likainen, mutta asiakas olisi mahdollisesti keskiviikko tai huomenna lähtisi Rovaniemen tuomaan välitysmyyntiautoa tänne myyntiin ja välitysmyyntisopimusta mä tässä nyt teen sitten seuraavaksi ja lähetän asiakkaalle ja siltä osin, jos kaikki on ok, niin asiakas lähtee huomenna illalla tulemaan ja keskiviikko aamulla sitten otan auton vastaan ja lähtee siitä sitten eteenpäin jatkaa matkaa. Nyt on kotiinpäin tekemässä pikkuhiljaa tästä lähtöä, niin voitaisiin vilkaista tässä välissä, että millä mallille ollaan saatu täällä. Eli tää kyseinen seinä ehditti vetää 2 kertaa maaliin.
tähän on tosiaan tuo väliseinä tehty. Sitä pitää vielä kitata ja hiota, ja se tulee kans sitten tuolla tummalla värillä, eli mustalla, mitä on tuohon vedetty. Täällä nurkassa oli aikaisemmin tuo kyseinen pöytä, vedettiin noin kivet tuosta mustaksi ja tuohon pohjalle laitettiin tummaa ritilämattoa. Sillä olisi ajatus vetää tämä lattia täältä kanssa. Katsotaan sitten, että miltä se näyttää, kun seinä on värissään ja lattia laitettu. Tähän tulee mun työpöytä, tai no siinä on mun työpöytä nyt, ja tää pitää vielä laittaa silleen kunnolla kiinni. Elikkä tonne alle levy, liimata nämä kaksi palaa yhteen, ja siihen tulee sitten myöhemmin kaikki toimistotarvikkeet sun muut. Mun mielestä tosta tuli oikein magee, ja tohon alle voisi vielä vetää sitä sitten LED-nauhan, niin saa kivan valaistuksen sitten tonne pöydän alle. Tällä hetkellä ei ole niinku muuta täällä tehty, että toi seinä on vedetty väriin myöhemmin sitten, kun tuolta muuttaa, ottaa tavarat, niin saa vähän niin kuin kalustettu tätä oleskelutilaa tästä. Hyvä tästä tulee. Se olisi taas työpäivä taputeltu. Ja tulin tosiaan nyt firmalle lattiamatot. Nostan autosta nyt tänne. Joo. Sitä mä tulin tekemään. Sitten mä lähden takas kotiin päin ja varmaan illalla tuun sit lattiaa laittaa. Mullahan on tätä lattiamattoa. Mitä mulla oli ACS, oi saatana, no niin, kaikki levisi tottakai. Nää on kaikki vähän paloina jäänyt tonne itselleni, mut siis muovihakaoja kautta tuli silloin lattiamattoa sinne ACS, ja olisi ajatus lähteä laittaa sitä tänne. En tiedä, kattaako tätä koko aluetta, mut se jää nähtäväksi. Jos jää uupumaan, niin käydään sitten mahdollisesti hommaamassa lisää. Vähän pelkään, että ihan täysin riitä. Se nähdään. Inka kävi tänään pesee tämän lattian tosta, niin on kiva levittää sitten, kun on putsattu tuosta pohjalta. Ja siis oishan toi kivilattia magee, mutta sitten taas kun haluaa sitä tummaa teemaa, niin tää on mun mielestä siihen oiva ratkaisu. Levitetään näitä vähän pitkin poikin tänne, niin on sit vaan helppo napata myöhemmin, missä ikinä lie sitä kasaakin tossa. Sitten on pari käyttämätöntä pakettia. Nää pienemmät suikaleet. Tää on yhtä isoja suikaleet, nää kaikki on, mutta purettu vaan eri kokoiseksi. Onneksi löytyy aika läheltä, että Nurmijärveltä. Nurmijärveltä sitten näitä saa tarvittaessa lisää. Siitä viimeisen. Eikäs tullut hiki. No mutta ne on levitetty siihen. Nää pitää seuraavaksi levittää tänne lattiaan. Laittaa palaset kohdalleen. Tää seinä nyt on kans maalattu pariin otteeseen. Mun mielestä oikein hyvän näköinen tuossa. Ja tuo seinä tuosta. Täällä puolella on kitattu valmiiksi, että käytännössä maaliin laittaa siihen. Katsotaan, mitä värin laittaa tänne. Jääkö vaaleaksi vai tuleeksi kans tummaksi. Se ei ole tässä nyt heti akuutti sitten tuolta puolelta. Sen voi tehdä myöhemmin. Että käytännössä tämän kun täältä saa, sit se on kalusteita pailla ja pääsee sitten tosiaan tuonne hallikimppuun, eli sinne maalaamaan seiniin, niin pääsee sitten pikkuhiljaa niitä autojakin tässä jossain kohti ottaa sinne sisälle. Siellä on kans sitten jotain rojuu sun muuta, mitkä pitää viedä pois ja pois näkyviltä, että ne ei ole siellä hallipuolella esillä, niin katsotaan niillä sitten jossain kohti tuossa joku paikka ja pitää sitten ajan kanssa viedä niitä sitten kaatopaikalle eteenpäin. Oli pakko vähän naputella tässä ennen kuin lähtee kotiin, mutta tossa on nyt laitettu tuohon kohtaan aika hito hieno mun mielestä ja sopii tosi hyvin toi pöytä tohon tausta. Voitte olla eri mieltä, mutta mun mielestä on törkeä siisti. Tuun tossa myöhemmin sitten illalla, kun lapset menee nukkumaan, tuun tänne naputtelemaan noin palat loppuun. Katsotaan, riittääkö palat vai jääkö uupumaan, joutuuko hakemaan sitten lisää noita vai ei. Niin se vaan iltapäivä vierähti. Tulin nyt tänne firmalle takaisin. Tuli Belfairilla. Mulla on täällä tuommoiset telineet mukana. Ajatus olisi kasata ne ja tosiaan katsoa, että miten korkealle pääsee sitten noilla maalaamaan. Ne ei varmasti turittaa tuonne ylös asti, mutta katsotaan, saataisiko niistä telineistä jotain ja saadaanko tikkaat siihen. Mutta joo, katsotaan. Älkää vielä tuomitko. Katsotaan sitten, kun se on kasassa, että onko siinä mitään järkeä. Semmoset kun himasta löytyy. Saatana kun vaalea nahkasisusto ja sit pitää tämmösiä kuljettaa siinä sisällä, mutta ei se mitään.
miten nämä niinku kasattiin, mutta eiköhän se tuossa tutuksi tuu, kun alkaa vähän kokeilemaan tätä palapeliä. Todennäköisesti päätypaloi, toi on se levy, mikä tulee sinne päälle. No on jotain tukirautoja ja nää on... Ei saatana, tuleeko nämä vielä lisäksi? Et kyllä siellä varmaan korkeutta ihan hyvin tulee. Katsotaan, kun saadaan toi nippu, että miltä näyttää. Ennen kuin mitään tekee, niin rotsi vekee ja hattu pois. Sitten kun tää on kasattu, niin mä menen sitten tuon lattia kimppuun. Eli ajatus olisi laittaa se lattia tänään illalla, näkee vähän, että millä mallille se saadaan. Ja sitten pikkujuttu hiivistellä sinne, sitten päästään siirtyä tänne. Kyllä tää ihan mukavaa vauhtia tästä sitten edistyy. Mitäs täällä lukee? 150 kiloa maksimissaan. Haki 5 metriä täällä varmaan pääsee. Hyvällä tuurilla me kuule päästään täällä tonne, kun mun käsittääkseni toi oli joku 5,5. Se on ihan väärin muista. Siis täällähän me ollaan niinku oikeesti, mä en tiedä näettekö te tuolla kameran välityksessä, mut siis jos tää menee oikeesti tonne korkeudelle, niin mehän maalataan nää seinät niinku tällä. Ei tarvii mitään nosturia. Sitten siellä joku huomaa, että ei saatana, että nyt on niinku oikeesti vähän väärin kasattu ja tää äijä tippuu tuolta alas ja pyritään siihen, että ei tulla alas. Kai tuo lukitus tulee tuohon ja laitetaan tää palikka tänne. Siis jos tää niinku oikeesti ajaa asiaan, niin siis mulla on erittäin hyvä fiilis. Mun ei tarvi miettiä sit sen ihmeempää. Näiden osalta vaan pääsee niinku oikeesti sit maalaamaan. Se tulee tänne. Kai se noin mennään. Vattu puistu. Mitä? Lehtiä siellä tippuu. Tonne joku tommonen lukkorengas. Eihän näillä muuten mitään virkaa. Kai ne on pakko tulla tohon. Noin. Joo. Siis näähän menis ihan tikkaistakin jo. Niinku. Paitsi ois nää vähän huterot. Sitten nämä. Näillä pitäis nyt joku virka olla. Ja näitä on kaksi, teitä on kaksi, teitä on kaksi. Ja sitten ootte te. Ootas nyt. Johonkin väliin te tuutte. Tää sä tuut. Katsotaan, oliks täällä jotain ohjeet jossain. Jossain palikassa. Teissä on joku koukku. Niin nää koukut tulis sit varmaan tonne. Nää on näet hetkiä, kun miettii, ettei tarvii. Ei tarvii niinku ohjeita, mut sit todellisuus on sit kuitenkin ihan eri asiat. Ei ihan oikeesti, mun loppuu akku tässä ihan just kesken. Mun on pakko tulla sammuttaa tää hetkeksi, me ei tässä tuu mitään. Hetken aikaa leikittiin kyllä semmoista huojuvaa tornia, mutta ensimmäinen palikka saatu tonne väliin, niin lähdetään rakentamaan ja katsotaan mitä muodostuu. En rehellisesti tiedä, että mikä tulee niinku mihinkin, mutta mä veikkaan, että mikä tää on siis? Pitäisikö mun oikeesti? Presto. 5 metriä. Katsotaan joku kuva. Okei. Ootas nyt. Siis tonne ylös tulee. Te tuutte vähän poikittain. No ei mulla mitään tommosia tukijalkoja tonne sivulla. Että se kun kippaa, niin se kippaa. En mä tiedä siis. Lähetään tekemään. Tehdään taas semmonen, että se vaikuttaa siltä, että se olisi tukeva. Minä se vaan oon siellä, joka kiipää. Vielä näyttäisi olevan niinku suorassa. Tonne olisi hyvä. Sitten tonne ylös tulisi sivuttaina yhät ja uskallanko mä kiipeä tänne. Tuo jos mä tuun alas täältä. Tää näyttää kyllä niin huteralta. Jos siellä on joku, joka on näitä rakentanut, niin kommentoi tuohon alle, että miten nää kuuluu laittaa pystyyn. Teekö mä tän oikein vai teekö mä tän väärin vai? Mikä tässä on homma juju? Tästä voi olla, että näissä ei ole mitään semmoista oikea tyyliä, vaan jokainen saa tehdä vähän niin kuin haluaa, kunhan ne on laitettu jokainen johonkin reikään. Eli alumiinipaloihin pitäisi luottaa. Naapurit ihmettelee mitään helvettiä sen duunaa. Tai no, jos siellä nyt naapurit on hallissa, mutta toivottavasti ei ole. Mä laitan tän tähän johonkin väliin. Noin. Nyt pakoon taas jykävä laite. Otetaan tää koko kapine tähän. Sitten mulla oli tämmönen levy. Ja levykin tukee jo jonkun verran sit täällä ylhäällä. No niin, nostetaan sitten tää
Härvä oli tonne ylös. Mut joo, tääkin pitää varmaan maalaa sillä, että hinka pitelee täällä alhaalla kiinni. Tai sit se kyllä saa kiipeä tonne ylös ja mä pitelen tätä kiinni. Okei, mä oon tää kasannut. Mulla on luotettava tähän. Kyllä tässä kuule tolleen vaan vetäsee ja vähän lähemmäs seinää ja jotain tuohon tueksi, et ei ukko tuu alas. Ai! Pari pykälää alaspäin toinen, niin se alkaa olla ihan hyvä. Se saa nyt olla siinä ja mä säädän ton alaspäin ja on meillä maalausteline valmis. Kieltämättä vähän on pelottava, kun toi koko härveli tuossa tutisee alla ja oot siellä 5 metrin korkeudessa melkein. Niin. Mutta lasketaan teline, että ehkä se on vähän vakaampi ja jos siihen saa jotain tueksi vielä, ettei koko härveli kaadu sitten. Mutta joo, tässä lattia laittamista jatketaan ja katsotaan, mihin asti riittää noi palat, miltä se näyttää sitten, kun noi on laitettu. Tästä tulee hieno. Siihen kuulkaas asettu nytten nämä palat, mitkä mult löytyy. Entuudestaan uupumaan jäi tosin näitä paloja. Eli tuo nurkka tosta ja tää reuna tästä on niinku nämä näkyvimmät. Ja sitten totta kai tuolta reunasta vähän niin saa piilotettu sitten tuota kohtaa, eli tuota reunaosuutta. Mutta yllättävän hyvin riitti sitten tähän tilaa ja mun mielestä näyttää törkeen hyvältä. Tänne tulee sitten toi kahvinurkkaus siihen, sohvat, mitkä mulla tällä hetkellä siellä nurkkauksessa. Sen näköne siitä aika lailla hahmottaa, että miltä täällä näyttää nyt. Yllättävän pienessä ajassa on ehtinyt edistyä jo aika hyvin. Nyt on nämä niinku näkyvimmät asiat hoidettu tästä. Mikä sisääntuloaulo tämä nyt on, niin hyvä tämä on. Ja alan pikkuhiljaa kotiin päin menemään. Sitten huomenna tiedustelen noin loput palat tänne. Laskeskelin tuosta määrän aika lailla auki. Olen tosi tyytyväinen itse. Olen lähtenyt hahmottumaan tämä omanlaiseksi ja just semmoiseksi, mitä tässä on visioinut. Heittäkäänhän kommenttikenttään vähän mielipidettä, että miltä vaikuttaa. Tuo hyllyteline tuosta lähtee vielä pois. Tänään on tulossa asiakas tätä Skyllää katsomaan Oulusta asti. Vanteet siihen vaihtu pois alta. Siihen kävin lunastamassa torista jotkut sopivat. Elikkä siirtovanteet vaan, että saa sen tuosta sitten mahdollisesti trailerin kyytiin, jos matkaa lähtee. Yritin ehtiä katsoa sitä suutin hommaa tästä, mutta yksinkertaisesti ollut niin hitsin kiire, niin ei ole ehtinyt. Jos se tuosta matkaa lähtee, niin ei se siitä kiinni jää. Ja ajamalla se olisi ollut hyvä ehkä saada vaan tuosta trailerin kyytiin. Toivottavasti nyt auto saa semmoista huolenpitoa, että uusi omistaja sitten ensi kesällä tykittää tuolla menemään. Siinä on kyllä hyvä aihe seuraavalle. Oma aika, kun tossa ei vaan yksinkertaisesti nyt ole riittänyt tähän projektiin. Ja Japanin päädystä on nyt pari autoa tulossa. Ja sitten on toi Liberty Valkki Zeta tuolla tallissa, jota pitäisi tässä aloittaa jossain kohti. Mutta hoidetaan tämä muuttohomma tästä alta pois ja katsotaan se sitten, että jos sitä lähtee aloittaa pikkuhiljaa. Se nähdään sitten tänään, että lähteekö tuosta matkaa. Tämähän on valmistettu 1995 ja siinä on sitten 19 vuotta uudempi Nissan Skyline. Merkit tuohon vaan Japanin päädyssä vaihdettu Infinitiksi, mutta 2014 vuoden Nissan Skyline, tämä tuli välitysmyyntiin. Tämä vielä siistiä sisältä ja sen jälkeen ottaa video ja kuvat autosta ja laittaa tuonne nettiin asti. Yli 3500 heppanen 3,5 litranen hybridi ja HV37 korimalli tämä on ja onhan tämä varustetasoltaan kanssa sitten ihan omaa luokkaansa. Tässä takana on itse asiassa toi Skyline merkintä vielä ja semmonen. 23 tonnia tulee tää myyntiin ja on nahkasisustolla ja adaptiivista vakkaria, kaistavahtia ja 126 tonnia ajettu. Skyllestä tehtiinkin sitten kaupat pois, eli tää on nyt myyty ja lähtee tästä sitten Oulun suunnille. Jään niin olla odottamaan, että mitä uusi omistaja saa sitten aikaansa autosuhteen ja se on nyt vielä täällä yön yli hallissa. Asiakas on nyt yötä täällä
PK-seudulla ja sitten huomenna tulee noutamaaton trailerin tuosta autoneen. Minä kiitän erityisen paljon ja onnittelut uudesta autosta. Itselleni tulee Japanin päädystä sitten pari autoa. Yksi on niistä enemmän semmoinen lepposa kruisailupeli. Ja toisen osalta katsotaan sitten, kun auto saapuu, että mitä suunnitelmia sen suhteen on. Mutta tässä vaiheessa erityisen isot kiitokset, kun jaksat katsoa video tänne loppuun asti. Tykkää videosta, jos tykkäsit. Heitä kommenttikenttä, jos jää jotain mielen päälle. Me nähdään taas ensi videolla. Se on täällä terää. Moi!